Otetaanpa nyt nopea pikku keippi teille. Eli tää Pellialla on väkivahva 1.5 1500. Kaasutinta kuvattua miten hyvin. Siinä on kaasutin. Tuosta. Tuokohan se on vai tuo? Minä en muista itekään. Joo siinä on. Kaasutin mekaaninen ja aina. Se vika tässä autossa ollut. Sieltä. Kuka tässä nyt 6 vuotta kun tää tuli hankittua. Yksinkertainen. Niin, tosiaan autossa on eessä, onko nähnyt huonot nastat. Onko lisää 155 kautta 80 kolmitoistaset M+S. Sitten on, en tiedä onko näissä yhtään noita 105. Onko tää nyt 105? Onko tää 155 13? Jonkun auton vanteet. On uskottavasti Fiatista. En tiedä. Noin. Mäpä sitten. Tuo kyllä tän auton. Se on Citikan vanne. Tämäkin muistaakseni. Tämä. Tää on Nokia hakkapelittä 0.05. Puhistettaanpa tuosta vähän, että hakkapelittä. Oikeet Nokia. Toi sitä joku. Ja mä oon sen uutaanko. Joo. Tuossahan tuo. Pänäkkiä. Missä onkaan? Pänäkniini. Ottaa siitä vähän puhistusta. Täitäkö oikeesti tehdä? No nyt näet. Ottaa vähän tuotakin. Häntiin ottaa. No elikkä se on tommonen. No. Pääseeköhän tuohon käsiksi? Oh fuck. Big game. Onko se nyt? Teitä vähän tommosen kulmiin. Tuu.
Status. Lattu penti. Puhelinsakit jaetta. Hetkinen Sando muuntoa. Ja pentiä. Peli alkaa olla. Jos jotkut, että millä ihmeellä minä on tämmösen saanut tehtyä. Tuo on ihan kiiltää. Niin, katsotaanpa niin. Siis tämmösen nää laikalla. En tiedä onko oikea tapa, mutta no, ajetaanpa silti. Toimii. Ei oo makita. On mulla makita akku tässä, mutta ei oikein. On niinkö teillisesti. Mikähän ihmeeltä tämä on? En tiedä mikä on. Katsotaan kuinka vaihteinen tää on. Lähtee sitten 5-voltainen laatikko. Lada. Täällä on ihan työvehkeet. Suodatin. Lähtee sitten polttais suodatinta. Ja oikeesti mietin tää auto. Se on mun oma projektiauto. Ei oo enää OEM tämä. Tämä vie tyyliin jätä ainoksi osaksi tähän. Mutta muuten tähän joutuu sähköä tehdä aika paljon uusiksi. Abigo. Jee.